Moikka moi! Minä olen Loru Lotta ja se on muuten ihan totta. Usein mä tykkään loruilla, mutta tänään taas satuhetkessä satuillaan. Tänään meillä on luvassa semmonen tarina kuin omituinen sipuli. Ootko valmiina? No nyt alkaa. Olipa kerran pieni punainen talo ja pienen punaisen talon pihassa oli pieni puutarha. Puutarhassa kasvoi perunoita, omenapuita ja vaikka mitä kukkasia. Ja olipa siellä myös pieni tilkku, jossa kasvoi sipuleita. Sipulit kasvoivat siellä pikkuhiljaa suuremmiksi ja suuremmiksi. Talon emäntä kävi niitä aina välillä kastelemassa. Kuivina kausina tuntui, että välillä he meinasivat kuivua vallan kokoon, mutta sitten emäntä tuli ja kasteli jälleen. Sateisina päivinä tuntui, kun eivät sipulit olisivat saaneet happea laisinkaan, niin märkää se multa oli. Mutta niin vaan sipulit kasvoivat ja kurottivat koko ajan kohti aurinkoa. Pikkuhiljaa ne kasvoivat suuremmiksi ja suuremmiksi, kunnes sitten eräänä päivänä emäntä kävi noukkimassa niistä 2. Toinen näistä oli vähän omituinen sipuli. Toinen oli aivan tavallinen, joka päätyi paistinpannulle. Mutta toinen päätyi pöydälle aivan siihen hellan viereen. Hellan vieressä se katseli ja ihmetteli maailmaa. Voi joku, onpa täällä mukavan näköistä, kun näkeekin jotain muuta kuin pelkkää multaa, se jupisi itsekseen. Eräänä päivänä emäntä oli napannut jääkaapista pekonia. Pekoni huuteli sieltä paistinpannulle mennessään, että moi, tule sinäkin tänne mukaan. Me maistumme kohta aivan herkullisilta yhdessä. Mutta sipuli ei halunnut paistinpannulle. Sipuli halusi maailmalle katselemaan ja ihmettelemään, mitä kaikkea sieltä löytyisikään. Niinpä sipuli oli vähän ovela. Se rupesi ruskistumaan itsestään siinä pöydällä. Se ruskistui ja vähän pehmenikin niin, että emäntä sen tuli ja heitti roskikseen. Niinpä se roskiksesta päätyi tunkiolle. Siellä sen oli tunkiolla tarkoitus maatua takaisin mullaksi. Mutta sipulipa ei sitä halunnut, vaan se otti jalat alleen, sillä tällä sipulilla, usko tai älä, oli myös jalat. Niinpä se otti jalat alleen ja lähti juoksemaan kulman taakse piiloon. Kun se huomasi, ettei häntä seurannut kukaan, kuori hän 1 kerroksen päältään pois ja oli taas oikein hehkeä, hyvä sipuli. Niinpä sipuli lähti seikkailemaan. Se kuljeskeli pitkin maantietä, kunnes vastaan tuli koira. Mikä sinä oikein kuvittelet olevasi? Tuli koira nuuskimaan sipulia ja irvisti pahanpäiväisesti, kun haistoi sipulin voimakkaan aromin. Ja mä vai? Minä olen sipuli. Kukas sinä olet? No minä olen koira. Minua kutsutaan Rekuksi. Ai joo, vastasi sipuli. Minä en oikein tiedä, miksi minua kutsutaan, mutta ehkä minä olen sitten vaan sipuli. No omituinen sipuli oletkin, kun sinulla on jalat ja kaikki, vastasi koira ja jatkoi matkaansa. Sipuli jatkoi myös matkansa toiseen suuntaan, kunnes vastaan tuli mies. Mies kumartui sipulin kohdalle ja katseli ihmeissään, että mikä tämä tällainen sipuli on keskellä maantietä. Vaan sipuli irvisti tuolle miehelle ja otti jalat alleen ja juoksi kauas pois. Mies jäi raaputtamaan päätään ja ihmetteli kovasti, että mikä ihme hänelle oli tullut. Onko hänelle noussut kuume vai minkä takia hän näki tuollaisia omituisia harhoja. Sillä eihän tämä mies voinut uskoa silmiään, että oikeasti sipulilla olisi ollut jalat allaan. Mutta niin vaan se sipuli juoksi ja juoksi, kunnes päätyi veden rantaan. Siellä veden rannassa, se oli nimittäin suuri järvi, hän kohtasi kalan. Kala oli pinnassa haukkaamassa happea. Hei, miten sinä olet noin ruskea, kysyi kala sipulilta. Niinpä sipuli huomasi, että voi ei, hänen päällisensä oli aivan ruskehtunut ja pehmentynyt. Niinpä hän kuori taas 1 kerroksen pois päältään. Ja hänestä tuli taas vähän pienempi. No onko nyt parempi, se kysyi kalalta. No kyllä on, sanoi kala ja sukelsi taas tiehensä. Sipuli siinä paistatteli päivää ja otti oikein kunnon rusketuksen. Ja päivän päätteeksi, siinä aikansa kellittyään, se huomasi, että oli jo aivan pehmennyt taas päältään. Niinpä sipuli taas kuori 1 kerroksen päältään pois.
kunnes se oli taas hehkeä ja hyvä. Sipuli oli muuttunut jo aika pieneksi, sillä niin monta kerrosta oli hän kuorinut päältään. Mutta se ei Sipulin menoa haitannut. Jalat sillä silti kantoivat. Niinpä se lähti juoksentelemaan, kunnes kohtasi pienen pojan. Mitä? Mikä ihme sinä olet? Poika kysyi. No etkö sinä näe? Minä olen Sipuli, vastasi Sipuli. Voi Jukra, oletpa sinä pieni, vastasi poika. Oi minäkö pieni, tokaisi Sipuli. Itse olet. No enkä ole, minä olen jo 5, vastasi pikkupoika. Sipuli ihmetteli ja kierteli ja kaarteli ympäri pikkupoikaa. Kyllä sinä minun silmäni kovin pieneltä näytät. Oletko sinä syönyt tarpeeksi? Kysyi Sipuli pojalta. No en minä oikein, kun en minä tykkää oikein mistään ruuasta. Minä haluaisin syödä vain pelkästään karkkia. No mutta eihän se käy, sanoi Sipuli. Kuule, minä olen niin tietoinen tästä maailman menosta, että minä tiedän, että ihmisten täytyy syödä kunnolla, jotta ne kasvavat isoksi. Pelkällä karkilla ei pärjää. Ja niinpä Sipuli lähti johdattamaan pikkupoikaa takaisin sinne maapläntille pienen punaisen tuvan viereen, jossa hän tiesi, että kasvoi paljon herkullisia kasviksia. Pikkupoika saapui Sipulin kanssa pihaan ja emäntä ihmetteli, että kukas vieras sieltä nyt tähän aikaan illasta saapuu. Pikkupoika selitti, että Sipuli oli hänet sinne johdattanut. Emäntä nauroi, eikä uskonut laisinkaan. Mutta sitten emäntä näki pienen pojan kädessä pienen Sipulin, joka oli kuorittu kerros kerrokselta. Voi että, no kyllä poika pieni, sillä välin kun minä soitan vanhemmillesi, niin sillä välin me teemme sinulle herkullisen aterian tuosta Sipulista. Pikkupoika kavahti ja sanoi, että ei, en kai minä tätä Sipulia voi syödä. Mutta Sipuli lohdutti. Ei syö vaan, kyllä minä olen jo niin väsynyt, en minä jaksa enää reissata. Ja takaisin maaksi minä taas tulen sitten aikanaan ja mullan kautta päädyn taas Sipuliksi. Sillä niinhän se maailman kiertokulku menee. Niinpä emäntä meni paistamaan Sipulin pekonin kerran tuolle pienelle pojalle. Vaikkei sitä Sipulia paljon enää jäljellä ollutkaan, niin poika tykästyi kovasti Sipulin makuun. Ja siitä eteenpäin poika oli aina rakastanut Sipulin makua. Sen pituinen se. No mutta hyvä, että se poika keksi jonkun semmoisen, että mitä kautta se rupesi syömään kunnolla, kun ei pelkällä karkilla oikein pärjää. Siitä tulee vähän huono olokin sit, jos pelkkää karkkia syö, eiks niin? Mutta hei, iso kiitos noista hienoista kuvista, mitä olette meille tänne lähettäneet. Ihan tosi hienoja jokainen. Ja hei, taas niitä saa laittaa. Nimittäin ensi viikolla tulee pääsiäisaiheinen satu, koska on pääsiäinen. Eli tämän alla olevan linkin kautta, kun meille laittaa erilaisia kuvia pääsiäiseen liittyen, niin sitten ne ehtii siihen lauantain satuun mukaan. Ja koska nyt pääsiäinen vähän katkaisee, niin viimeistään tiistaina täytyy laittaa kuvat, että ehditään sitten tekemään niistä oikein hyvät kuvat sinne meidän satuun mukaan. Eli tiistaihin mennessä kuvia meille. Hyvä. Mutta nähdään taas ensi viikolla. Moikka moi!